Ilmajoen koulutuskeskus Avattimissa. Koulutaan tosiaan henkilöstöä lentoyhtiöiden ja huoltoorganisaatioiden tarpeeseen, joka sitten on yksi tärkeimmistä koulutuskeskuksista koko Suomessa. Patria siirtyy tänne Malmin lentokentältä ja sitten tuo Trevin lentokoneasemuskoulutus on paikan päällä, eli tämä on sitten ollut hyvin aktiivisessa käytössä ja tullut Suomen ammattiliikenteeseen ja niin mukaan, että kuin maan huolta, että lentoja aika paljon osaavaa henkilökuntaa. Täällä Pirkkalassa on hyvä kiitotie, asfaltoitu loistava kiitotie. Se on 2700 metriä pitkä, eli siinä riittää pituutta myöskin suurimmille koneille ja toki tietenkin näille hävittäjäkoneille, jotka täältä voivat myös operoida. Ja se on myöskin ja tämmöisen remontoinnin hintakin, jos se kiinnostaa, niin on 15 miljoonaa euroa. Nyt voisi olla tällä hetkellä vähän enemmänkin kuin nuo kustannukset, missä siinä varuskunnassa ja varuskunnassa ei satakunnan lämmöstään haluaa. Tästä satakunnan lämmöstön varomiskoulutuksesta vastaa suojeluskumppanilla. Ja suojeluskumppanin varusmiesvahvuus tähtää siinä 200 henkilön molemmat. Satakunnan lämmöstön varomisalan arvoin ratkeilla varuskunnan täällä on mukava työskennellä, joten tänne, jos pääsee sotilasaikansa jälkeen töihin, niin se on yksi upeimmista asioista, mitä näille sekä lentävälle että maahenkilökunnalle voi sitten tapahtua, ja Pirkkalasta pidetään erittäin paljon. Tässä jo mainitsin aikaisemmin, mutta vielä kertauksena, täällähän toimii Eversti Markus Leivon komennuksessa tukilentolaivoja, ilmataistelukeskus, lentotekniikkalaivoja, suojausyksikkö, viestitekniikkakeskus, huoltokeskus ja esikunta. Jokaisella on omat haaransa ja omat tehtävänsä ja niistä varsinkin tuolla ilmavoimien standilla teille varmasti kerrotaan mielellään lisää. Nyt aion tässä antaa tämän juontovuoron tälle seuraavalle upealle tähtiohjelmanumerolle. Suoraan sanon, ladies and gentlemen, I'm gonna give this microphone to the star of the... Tässä esityksessä osasto suorittaa haastavia muodonmuutoksia ja suuri osa niistä tehdään taitolentoliikkeiden aikana. Seuraavana on vuorossa Midnight Hawks -osaston tunnusmerkki ja niin... Tiivissä timantissa koneiden välillä on lähimmillään vain noin 2 metriä ja nopeutta lähes 700 kilometriä tunnissa. Mikään automatiikka ei mahdollista näin lähellä lentämistä, jolloin ohjaajat joutuvat lentämään paikkaa käsin tehden jatkuvia pieniä korjauksia sekä teholla että ohjainpinnoilla muodon säilyttämiseksi.
kotoisin Jyväskylästä ja hän on kuulunut Midnight Hawksin lento-osastoon vuodesta 2019. Aiemmin Oskari on lentänyt osastossa nelosen eli takaa. Ristiinajolla sekä ykkösen ja nelosen suoralla pystyliikkeellä. Löytää itsellensä loistava koulutuspolku ja tarjonta työpaikoista niin ilmavoimien kuin maallikoidenkin sanotaan näin puolella niin lentävässä henkilökunnassa kuin myöskin maahuolinnassa tai tuossa mekaanikkopuolella. Tredu ja Patria esittelevät hyvin laajasti sekä koulutustaan että koulutustaan näissä kahdessa hallissa ja tällä hetkellä Patria esittelee teille myös lentokoneita ilmassa. Ja mikä upeinta, niin näitä koneita teille tällä hetkellä siellä lentävät entisen Satakunnan lennostolaiset. Heistä muutama sai tuossa. Se on
Jos sun menee aina sekaisin. Tää oli se radio. Tää on Pirkkalan torri. Ilmavoimat vaan. Vahtoyksikkö. Mulla siinä. Ota softavirkku. Thank you.
Thank you.
tällä puolella propelleri. Mä rupesin katsoa, että kuinka täällä kyllä. Lappia ja roskaa, että saattaa olla, että on kyllä siellä.